Tahto vaan sanoa sen, että runous oli mulle, tai on mulle hyvin tärkeää, ja sitä kautta sitten päädyin myös tuonne Nihil Interitin hallitukseen, ja koska omassa perhepiirissä on kokemuksia autismin kirjon henkilöistä, on perheenjäsenissä, ja tietysti itselläkin sitten taas vammaispuolen kokemusta muuten on Kynnys ry:llä töissä tiedottajana, joka on vammaisten ihmisoikeusjärjestö, niin sitten kun kysyttiin tällaiseen autismihankkeeseen vetäjää, niin en nyt voinut olla sitten itseäni ehdottamatta siinä tilanteessa siihen. Ja ihan hyvä varmaan, että näin tein, vaikka jossain vaiheessa kun mä menin Nihiliin, niin mä sanoin, että mä en sitten mitään erityisryhmän näkökulmaa lähde ajamaan, kun se on aina sitä samaa, mutta ehkä tässä nyt on myös oppinut tunnistamaan omia vahvuuksiaan sillä alueella myöskin. Ja tosi kivaa ja mielenkiintoista on tähän asti ollut näissä kummassakin runohankkeessa, ja ilo tietysti nähdä ennen kaikkea tällaisten osallistujien ja vähän tämmöisten alussa ujompienkin ihmisten löytävän sitä omaa ilmaisun iloa. Ja muissakin opetuskokemuksissa, joita mulla on, niin se on kyllä opettajana se paras juttu, kun joku näkee, kun joku oppilas oikein innostuu runoudesta tai kirjallisuudesta muuten. Ja näissä projekteissa se kokemus on kyllä ollut voimakkaana. Avaan silmäni. Olen pimeässä. En tiedä, missä olen. Kun lapsi eksynyt. Mies ilman tarkoitusta. Ainut, mitä näen, on pimeys. Tästä pimeydestä olen tullut. Tähän pimeyteen olen palaava. Sitten näen valon, kuun, niin oudon. Ja minä, lapsi pimeässä, seuraan sitä. Veisikö se minut takaisin kotiin? Luokse äidin, isän, muistojen. Valo vie minut kaduille, kuille, kaupunkiin, jota en tunne, mutta silti tunnen. Kysyn kuulta, mikä on kaupungin nimi, ja kuu vastasi, Karkoossa. Ja kaupunki vapisi, kun äänet tuhannet. Kuiskauksensa taivaalle lähetti, toistaen tämän majesteettisen nimen, Karkoossa. Ja kun vielä vapisin, pelosta, kunnioituksesta tätä kadonnutta kaupunkia kohtaan. Kuulin taas kuiskauksen, joka kuuluu jokaista heidän unessaan kerran elämässä. Ääni, kuiskaus, käsky. Tule, lapsi eksynyt. Astuin eteen aukiolle marmoriselle, jota kuu ja tähdet valaisivat. Ja siellä ihmiset tuhannet lauloi, kuiskas, laulua, joka oli hiljaisempi kuin hiljaisuus. Ja sitten vedetään tämä mun, yksi varmaan mun ensimmäisiä runojani, eräänlainen magnum opukseni voisi jopa sanoa. Laguuni, oi ihana laguuni. Tuo kristallinen vuode, jolla kuun kuningatar nukkuu täyden kuun aikaan. Sen rannoille olen saapunut, juomaan nuoruuteni lähteestä. Juoman unohdettujen ystävien ja nuoruusmuistojen kanssa. Viiniä, jota rakkaudeksi kutsutaan. Juoma niin makea, mutta silti niin katkera. Kuka oli se matkamies, joka oli lapsuudessa suurin ystäväni, joka antoi minulle lipun elämäni teatteriin? Kuka oli se taikuri, jolle annoin viettomuuteni, mutta joka antoi minulle vastalaajaksi unten näkemisen lahjan? Kuka oli se kuningatar, joka oli kylmä kaikille tunteille, mutta jonka sydämen minä kuitenkin varastin? Kuka oli se poika, joka lähti talvella, mutta palasi keväänä, mutta ei sitten yhtenä keväänä enää palannutkaan? Kuka oli se lehtimies, joka koki maailman ihmeet avaruutta myöten, mutta joka ei kuitenkaan koskaan tuntenut tosi rakkauden ihmettä?
Ennen kuin menen, ennen kuin lamppu sammuu. Haluan nähdä kasvot, nuo tutut ja tuntemattomat. Ja kuulla heidän laulunsa ja tarinansa, ennen kuin nukahdan. Laguuni, oi ihana laguuni. Siellä on kehtoni, siellä on hautani. Siellä on unelmani, siellä on painajaiseni. Siellä on muistoni, siellä on satu minusta. Sininen maa, jossa järvet pulppuaa, rakkaus ja mökkisauna kukoistaa. Pian ruska jo saa. Sininen maa, jossa kivimaa taivaan valossa hohtaa. Jo lentää sinisenä kurjet, jo lentää uljaana joutsenet. Viel kerran kirkkahina valo puun lehtiin saa. Ja taas katsokaa, se on sininen maa. Talavi tulee, Suomen lippu liehuu, joulupukki kulkee, raketit ne paukkuu uudelle vuodelle toivossa paremmalle. Talvi jo väistyy, kevät saa, taas ensisäteet, oi, oi, Suomeen saa. Saa, katsokaa, se on sininen maa. Kiitos. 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 Olette hienoja.